Ladies and Henkel boys. Mutta muistakohan se, että meillä on myös ampparinpesäkirjaa tuolla täyteen. Todennäköisesti tämän kimpan jälkeen me käy vaan pikku siihen ja sieltä ampparinpesä auki. Tässä oli muuten aika varovainen startti. Tää on kyllä. Tässä oli aika varovainen tää alku. Mä olin tossa ihan varmaan tarkkaan. Joo, sama. Mulla sitten nää kuuluvistot vähän pikkusen yllätyksen. Tonni 600 tohon ja tässä vaiheessa ei ollut puolella meidän tietokaa edes. Ei ollutko, ei se ollut ainuttakaan kerran. Joo. Sieltä löytyi 2. Ja sitten tää leipo nääkin vielä käytännön 240 siitä. Ja sitten kaipoi se yhden bonarin ja tätä myös katsottu varmaan vielä, mitä tästä vaan. Ei, niin tästä mä löytin kiinni. Tässä mä löytin kiinni. Noniin. Mä oon siellä mennyt ilman multi. No anna palaa. 995 oli pohjalta. Aika lähelle kahta keilaa sen. Toi on hyvä. Joka ikinen voitto on pitun tärkeä tässä bolassa. Joka ikinen voitto. Joo, suoraan kotiin se on aina näissä hunteissa tapana. Kyllä. Mitä tuli ihan sama, vaikka se on 8 euroa me oltais ehkä pelattu. Jos se on joku järkevä summa, niin aina himaa. Hunti jälkeen himaa ja uusi kimppa tulille. Silleen se menee. Ei ole hyvä. Jatka. Edelleenkin tää oli ihan jäätävän kova, että saatiin kyllä, tämä ennen, koska tää hyvin. Taas on ollut nyt tarvitsis yhden voiton. No hyvä, saatiin 3 spinin lisää. No toi on tärkeä. Ehkä. Hyvä. Kaikki kymppi. Jätkä käy. Kymppi. Jatkoon on kyllä kiinni. Oh. Ei oo. Mä osaan se väkisin. Mä oon väkisin, joo. Saatte vielä ekstra herkut siellä. Ole hyvä. Nythän tää voi ruveta periaatteessa makselle tällä kertomilla. Alkais olla se paikka. Ui jumala. Annapa toi se vitu meikäläsi kuva. On, toi on hyvä jo. 1200. Toi on hyvä. Toi, ei mitään. Mieti vittu tolla. 1200 euroa. Hyi vittu. Rouva eteen vielä. No toika ei oo huono. Rouva eteen. S-akka. Rouva eteen, se on täynnä. No toikin käy 300. S-akka. Aina nyt se rouva akka, eteen. Akka. Tässä käy. Nyt vittu se akkola. Niin olla. Hyy vittu, 500 kerran. Rouva, se maksas miljoonaa. Mut ei ollut pöllömpispinni. Ei, ja kun siellä oli pohjavoittoonkin jotain, niin taisi mennä kimppa plussalla. No kyllä tää varmaan heilatti pikkusen kymppi. 160 euroa tosta vitun romusta. Oi jumala. 2 tonnia! Miten se jatkopelit ja... Mites tää on 2 tonnia tosta? Ruvetaas vähän kattelee tätä beast modea. Joo. Nyt ei kerkeä chatteja kyllä katto. 2,5 tonnia heilahti vähän. HEILAHTI! Hyi saatana. 600, sori. Paina nyt maaliin. Ja huomenna häätä kutsuu vittu postilaatikossa. Mua ei kiinnosta vittuakaan. Mä saattaa vittu mulla on niin paljon rahaa, että menkää töihin vittu köyhät. Ei oikeesti. Kato sitten ne 500 rundit. 3 spinni! Mä en oo ikinä päässyt tähän edes. Nyt et vittu vedä köyhää. Ei vetänyt ihan. Tonni. Nyt on vähän vaikea kyllä osua mihinkään. Tupla-avut tarvis. No mut otetaan toi. 7154. Mistä toi? Miten? Pitää. Onhan toi nyt ihan hyvä. Ihan pitun sairasta. Ihan normi. Tää oli vähän niinku, nyt oli siellä päin. No joo. Hyvä meidän tiimi. Ja onneksi olkoon kaikille, ketä oli mukana. Se ei ihan kymppitonni niin päästä, mutta lähellä. Maksimivoitto mentaliin. Niin toi oli hyvä. Eikö sulla aika kaunista? Nyt oli Besoni vähän sinne päin. Joo. 8 tonnia! Niin. Onhan se apula. Ja meillä oli sille, että siitä on se vähintään se 2 tonnia, että se on ihan hyvä. Niin ja vähän nyt 6 tonnia päälle, mitä nyt tommonen 6150 päälle. Huhhuh. Me mentiin yli 10 keilaa. No.